Salibandyliigan ottelu Olssin ja Velhojen välillä vierailijoille. Mä olen 3-8 ja kommentteja pelin jälkeen antamassa vierailijoiden Aleksi Ahokas ja kotijoukkueen Tommi Viander. Aloitetaan siitä Aleksin mietteillä. Minkälaista peliä sitä tänään sun mielestäsi nähtiin? No, alku aika vauhikasta, että siinä vaihdettiin palloa joukkoilta toiselle. Tuli aika paljon keskialueelle virheitä ja sitten pääsi vastaisku aina vuorotelle. Mutta sitten välillä se oli semmoista vähän kyttäilyä, että otettiin, että toinen tulee hyökkäyspäähän ja puolustetaan tiiviisti ja iskätään sen jälkeen vastaan. Että tänään me onnistuttiin siinä mun mielestä ihan hyvin. Ootko samaa mieltä kanssani tuosta, että varsinkin tuossa, kun ottelu oli 1-6 jo teille, niin ainakin näytti omaa silmää, että ei vastannut ihan pelitapahtumia tilanne siinä vaiheessa. Että tilanne ja tulos ehkä jopa vähän määrittelee teitä, että te olitte varsin tehokkaita tänään omissa paikoissa. Joo, se on ihan totta. Ja sitten meillä maalilla Tuonosen Roni otti aika hyviä koppeja siellä. Mutta sitä se vaatii, jos haluaa voittaa, että pitää puolustajan välillä käy vähän tuuriin ja me ollaan nyt tässä ihan hyvin laitettu paikoista sisään, niin ilman muuta voitto ansaittiin tänään, että ei siinä mitään. No sitten siihen vielä viereen Tommi Viander, niin mitäs mietteitä sulla tuosta tämän päivän kamppailusta? No ei kyllä itse pelistä ihan hirveästi ole mitään sanottavaa, että on se aika uskomatonta, että miten pystytään niin kuin 6 päivässä heikentämään omaa tasoa noin paljon, että sunnuntaina klassikkia vastaan aivan huikea ottelu ja sitten tullaan tänne ja ollaan ihan lampaita tuolla kentällä, että kaveri ansaitti voito, hyvää veskaria, hyvää viimeistelyä ja meillä ei viimeistelty kyllä sitten, ei sitten mistään, että tältä se sitten näyttää. Jollakin muulla jotakin pelaajille? Selvä, ei mullakaan tämän kummempaa pelaajille, niin päästään pelaajat tuonne loppujumpalle ja jatketaan valmentajien kanssa. Kiitos. Sitten ollaan saatu valmentajat lauteille ja vierailijoilta Mikko Tiihonen ja Olssilta Jani Lipsanen. Aloitetaan siitä Mikon mietteillä. Mitäs mietteitä Velhojen valmennuksessa herättää tuo tämänpäiväinen kamppailu? Kiva voittaa. Ei siinä. Jos peliä miettii, niin kaverihan pystyi kyllä luomaan maalintekotilanteita ja niin tuossa näyttikin vähän näitä laukaisutilastoja, niin kyllähän ne vei selvästi, mutta meillä ehkä semmoinen oma identiteetti tässä joukkueessa alkanut nyt löytyä, että kuitenkaan tuo rosteri nyt ei ole se liigan ihan kärkipäätä, niin sitten sitä pitää sitä kilpailuetua kaivaa jostakin muualta. Ja on se, että puolustetaan riittävän matalalta tiiviinä, peitetään. Maalivahti peli, sen jo sanoin tuossa ennen matsia, että se tulee ratkaisemaan ja meillä oli tänään selkeästi parempi maalivahti. Ja sitten totta kai se niin kuin meillä lämmittää tuomilla tehokkuudella, niin kaverit sitten viimeisteli. Ja sitten tuossa lopussakin, niin vaikka kaveri pääsi parin maalin vai 3 maalin päähän siinä, niin pää pysyi kylmänä ja sama duuni jatkui ja sitten pari tyhjiä ja lopussahan se oli sitten ihan kättelyt. Tämä sama vaan pitää toistaa nyt vielä muutaman kerran tällä tavalla. No pystytkö tai haluatko poimia sieltä, ketkä oli teillä tänään suurimpia onnistujia teidän rosterissa? No tietysti tuossa Ronimaalissa niin varmasti jo palkittiinkin ihan ansaitusti parhaana pelaajana, mutta kyllä mä niin kun nostasin sieltä, meilläkin on ollut vähän tuo homma, että maalin teko. Vastassa, niin minkälaisia asioita painotetaan, että tiikeritkin viikon päästä kaatuu? No ihan ei ole vielä hirveästi kerennyt ajatuksia sinne suunnata, mutta ei sitä kauan ole, kun käytiin tuolla Tikkurilassa. Se oli semmoinen tarkka vähämaallinen peli. Siinä meillä viimeistely ei toiminut ja totta kai kaveri pelasi hyvän pelin. Niin tämä sama jotenkin pitäisi pystyä vain toistamaan myös sitten ensi sunnuntaina Kuopiossa.
Niin itseluottamuksesta se ei varmaan jää kiinni, että teillä on tässä kaksi hienoa voittoa alla, Tepsi ja Olssi, niin varmaan itseluottamusjoukkoilla on kohilla. Kyllä, mä tuossa kavereille just sanoinkin, että nyt se suoritustunne on aika optimi, että ja itseluottamus, kun se syntyy niistä onnistumisista siellä arjessa, että sitä ei voi niinku taikoa mistään, vaan kyllähän tämä niinku antaa sitten tosi vahvan pohjan lähteä siihen Tigerit-matsiin. No sitten, Jani Lipsanen. Viikko sitten nähtiin Askissa aavistuksen verran erilainen Ols kuin tänä päivänä, niin missä Ols, tai miten sinä näet tuon tämän päivän kamppailu? No alku ihan ok, että niitä pelisuunnitelmajuttuja ja ylivoimatilanteita, mitä haluttiin luoda, niin saatiin ja ihan ok määrä niin kuin paikan tynkkääkin sitten siihen, mutta sitten 1-0 helposti ja 2-0 hieno yksilösuoritus Kaasen Jepeltä, niin sen jälkeen me oltiin kyllä varmaan, no, oltiin heikompi jengi tuolla, että vaikka nyt laukaisutilastot vietiin ja muuta, mutta sen 0-2 jälkeen niin me ei kyllä henkisesti toivottu, että varmaan liikaa korostettu sitä tulosta, niin se fokuksen saaminen sitten, kun se tulos rupesi näyttääkin, että okei, että tästä ei tulekaan ihan rallattelua, niin oli vaikea kasata sitten pääkoppaan. Ja pelillisesti varmaan ne on nämä matalammalta puolustavat ja vastahyökkäyksiä kyttäämät joukkueet, niin ei ne meille ole helppoja ollut, että Happe ja Laspi, Steelers, Tigerit, mitä tuossa nyt äkkiseltään ollut, niin vaikka me ollaan mukaan niin kuin hyvin pallolla, niin kyllä se aika vaillinaiseksi sitten se tuottavuus siinä jää, että pitää nyt miettiä niin kuin vakavasti sitä, että mikä siinä on sitten, että ehkä tällainen nopea mietintä, niin aika vähän meiltä tulee murtavia liikkeitä pallollisena sinne muodon sisälle, että yritetään syöttämällä rakentaa ne paikat ja sitten kun se on matalampi se puolustus, niin siellä on ne raot aika pienet, mihin se pitää saada napsahtamaan ja sitten jos ei sitä haastoa tule, niin se muodon on aika hyvä niitä syöttöjä lukee pois. Että siinä nyt ehkä äkkiseltään tällainen niin kuin päällimmäinen tunne pelistä, että mitkä siinä mätti. Mitenkäs Wikstedin Olli aloitti ainakin, pelasi ottelun alussa, mutta oli tuossa lopussa näköjään verkkarit päällä, niin oliko Ollilla jotain loukkia vai oliko muuten vaan jäikö lopussa sivu? Takareisi meni sillä lailla, että ei pystynyt laittamaan pelille. Että katsotaan, toivottavasti ei kovin pitkä huili, että kyllä meillä tässä niin kuin riittää näitä ja Kvistikin loukkasi tuossa itti. Että onneksi on pari viikkoa seuraavaan peliin, että eiköhän ne pojat siitä toivon kuntoon. Entä muu loukkaantumistilanne Kvisti ja Wikstedin, tuossa jo mainittitkin, mutta onko siellä muita toipilaita teillä tällä hetkellä? On siellä Sarnio ja Tiira-Lauri ollut pitkään pois. Muutenpa ne nyt tuossa taisi olla aika lailla kaikki kunnossa. Ruonakangas oli sivussa kuumeen takia, että se nyt ei varmaan sitä kauaa oppi. Minkälainen muuten on Hannu Koivisto pelikunto, että on tuolla rankoissa ankoissa ainakin kakkosdivaria käynyt pelaamassa, että oli nyt varalla, eikö Hannu pysy vielä liikavauhissa mukana vai miten ei olla Hannua nähty tolppien välissä pitkää aikaa liikakentillä? No se Hannu on toipunut tuossa muutaman viikon reenannut mukana ja onko näin, että Rantaniemi on pelannut hyvin ja aika tyhmä mä olisin, jos mä olisin Vinskin tuon klassikvoiton ja pelieläkkeen sieltä ottanut pois, että siinä olisi voinut miettiä aika pitkään, että mitä hänen pitää tehdä, että saa pelaa. Kyllä Hannu on kunnossa, jos tarvitaan. Jollakin. Selvä. Ei tämän kummempia valmentajillakaan. Päästetään valmentajatkin pois ja turvalliset kotimatkat velhoille. Kiitos. Kiitos.